Hyvinhän tässä kerkis. Ne on puussa! Tää et oo meteen puussa. What? Perkelee! Sinne lähtö. Heti ensimmäinen tappovi. Niin tää vaikka onkin warm up, mutta... Joo, me oli ensimmäinen kuolema vissi. Toinen tappo vittu. Toi jätkää joku vittu. Mikäli nyt ootko? Tu mäyrä saa. Voiko tuolla paskalla ajaa, mikä on tuolla? Tuo on paskana vittu. Tome on ihan paska tässä. No ei se mitään. Oi vittu suoraan ohi mun vittu. Vittu kun on kuulemma tumma. Ai vittu tipaa, saatana. Sille. Klokse. On vielä bursta. Mitä muuten burstaa siihen? Ja me on jo kuollut vittu ennen kuin me ei laskeutu. Vittu niin oli! Vittu mä tapoin vittu kaasinen. No on kyllä minun sihti taas siitä kotoisin. Ei. No kohta minulla leikkaa kiitän peli. No niin. En mä vittu kestä. Mistä sä aloit? Vittu ihan sama. Mitä? Katsotaan AP selluta. Vaikka. Aseita, saatana. Ei, mene tuonne, mene. No niin, vituit. Kyllä aika lähellä on. Vituu, vittua, tossa oli joku automaattiturretti ampumassa minua, vituu. Mitä sitä tehtiinkään? B. Hosti. Hostis. Tuolla olisi ollut aseetkin. Granaat! Vili! Olet vittu tosiasi, kun vittuu granaat. No utsi MP7. Poimi. Mä vien tän vittu pantin. No. Sen kuoli. The first wave of missiles are about to be fired. Oi vittu, kohta tulee muuten sitä saatana. Sanon nyt. Pommia peri. Missä se on? Tuo. Voi vittu, se ihan helvetin kautta. Niin, kun mä vein tän panttivon. Pyrnäs mitä vittu. Se jätkää lähti. Toinen jätkä. Minäkö pystyt vittu menemään? Mitä vittua? Minä en laittanut kuin yhden matalle. No joo. Sitä vituu kauan. Ui saatana. Noita on automaattiturretteja, mitkä ampuu sinut, mitä nyt tavara on niitä. Ei kai. No niin. Niin vittu, tuolla on kaksi tulossa sua kohden. Mistä? Täältä minun suun.
menee mata. Vittuun kyrpä. Oi vittu. Yhden saa hengiltä ja silloin tuli lähtö. All your friends are dead. Jumpe. Oi vittu, ne flätaneet oli. Vittu. Tämä flasari, joku heiti äsken flasarin granaati itteni. Siellä on molotoviini. Varo, siinä on vittu ukko. Noi! Tulee vittu omeen. Seven place. Hei, niin kauan pystyy respawnaamaan, kun tota toinen on hengissä. Ai. Jos molemmat vittu lähtee, niin silloin ei pautata enää vittu. Vittu mikä sokkelo vittu. Instant random respawn friendly fire is off, team collision is off, 10 minute match length. Jaha. Aha. Elikkä ei tarvi miettiä, jos kuolee, että vittu lähtee pelistä pihalle. Alussa taitaa olla jopa sen verran rahaa, että saa ihan aseita. Kumpas tiimi oot mennyt? Minä menen terroristiin. Selvä. Samoin. Vittu täällä on paljon aseita vittu. Missä ei mennä yhtään? Mulla on yksi kädessä kyllä. Paina B-tä. Ai. No ei mulla nyt enää pysty sitä tekemään. Musta vihollinen. Vittu, ottako ammoja omaa saatanaa. Oi vittu. En minä tiedä, onko toi vihollinen vai ei. Eikö siniset on vihollisia? Miten tästä tähätään? Mitä vituu vittua? No! Vittu, että on tiukkoja. Miten nuo ei kuole? Kyllä ne vittu kuole. Hyvä perässä. Jätkä siinä vaan, kukaan vittu tuo. Mikä tässä on niinku point? Pystyn tappaa kaikki. Terrorists win. Terrorists win. Missä mitään vittua, sinä te tappoit yhden enemmän kuin minä. No. Nehän se on päätetty sitten siinä, mutta ei ollut mitään valinnanvaraa. Ei vittu. Se oli siinä vittu. Äänestäpä mappia, no etpä äänestä säkin. Etkä äänestä, saatana. Valinta on jo tehty. Ei vittu, vittu, vittu. Mä terroristeille taas vaikka. En minä pysty ostamaan mitään taas. Sä pystyt vähän vittu. Enkä pysty, siinä luki expired vittu. No voi vittu, kun sun pitää paikallaan ostaa ne vittu. Ai ai. Ai ai. Eiks tässä oikeesti oo tähtäysnappia tässä pelissä? Pakkohan tässä on ollut. Voi vitun kyrpä! No se! Täällä on taas samppuita. On tie joillekin aseille on, mutta ei kaikille vittu. Oi. Elää minua mun vitun. Mä oon muuten kana. Ai se on nyt sinä! Näköjään. Chicken or a nugget? Olikohan toi vihollinen? Mitä tietoa?
Oi vittu saatana! Oi! No joo, pitää scope. Kana, kana. Nuketti, nuketti. Sieltä tulee. Wow, meinas lähtee pää. Se oli sitten vähän niinku siin. On kyllä aika... Mäihe. Mäihe. Jep. Oho. Aa, niitä ei voi ampua silloin kun... Ai, ai, ai! Jaha. What? No joo, on. Vähän oudo tuntunut tää. Vittu ku pelottaa, kun tulee jostain vitun nurkasta. Sniperi on aika hauska. Vittu se on vaikee tämmösen. No ei nyt ei... Kaks te tuolla on? Bonus weapon sai vittu. Mua mä chicken anna noin. Joo, maskinen vittu tappoi mut toistamiseen vittu mun. Ai! Ai! Oi vittu saatana, sieltä tuli... Minä seuraavan. Vittu noin on perse. Tuu ihmis. Mä en tiedä mikä ase täällä on hyvää, mikä ei. Ei vituun kyrpää! Mitä sniperia vittu? Jop! Chicken, chicken, chicken! Makkaraa. Oi, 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 oi. Shari, kumbari. Tuo tää vois buffnata samalla asialla koko ajan, se on aika nafti. Miten? Ei vittu! F3 vai? Mä olin siinä alussa, mutta F3 on lähtenyt ja penin pois. Niinpä onkin. Vittu 3 putkeen tapoin. Samoin. Ihan vittu älytön. Oi vittu nyt tuli nautelta. Älytön mä en ole. Nyt on noin äänitehosteet kyllä välillä. Kring! Vittu nyt tulee. Tulisi A, go! Tai botti.
Täällä oli yksi. Mitä tapahtuu? Kaikki minun eestä oli. Ei vittu saatana toi paska vittu tappaa mut koko ajan. Meitä ei oo saa suihkuhuoneessa. Nice! Ah! Oh man. Oi, oi, oi! No näin. Joku lähtee hengissä. No joo. Siis emme... Thank you. Oi vittu, vittu, mä näkeen sain 3 saatana. Mitä tuo hankkeen? Ei vittuun paska, vittuun matka. Nice shot. Vituun maskinen paska koko ajan tappaa minulta. Tääpä sen lähelle, ja vittu tällä aulikolla näytä. Pääsissä. Mä justis. Mä en tope tuo. Oi. Tällä on vaan. Oi! Mikko! Joo, se on vittu tappanut myös muutama, ja se maskinen vai mikä vittu se on. Mm-hmm. Se on toinen paska. Headshot. Ja haulikolla vittu. Oi vittu maskinen ampuu 2 kertaa kuolemista. No, minä Tomi oli ykkösenä, sinä olit. Vittu, aika hyvin pelaisit kyllä, mitä vittua. Oi voi. Mitä vittua. Pelaat vittu paremmin kuin minä sanon, niin ei se nyt yllätä.